Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan jalkapallon EM-karsintojen ottelun Slovenia-Suomi-otteluennakkoa. Kyseessä on siis huomenna, tai nyt tällä julkaisuhetkellä tänään pelottava Slovenia-Suomi-ottelu, 7. kierros 10, eli ruvetaan vetelemään viimeisiä näissä EM-karsinnoissa ja lähdetäänpä liikkeelle katsomaan, miltä tuo meidän sarjataulukko näyttää lohko H:ssa. Jees, eli tilannehan on se, että Slovenia ja Tanska pitää lohkon kärkipaikkoja 13 pisteellä. Suomi ja Kazakstan sitten heti siinä hengittämässä niskaan 12 pisteellä. Sitten meillä on Pohjois-Irlanti 3 pisteellä ja San Marino 0 pisteellä matkassa. Eli hyvin tasainen ja mielenkiintoinen tilanne lohkossa. Eli tässä periaatteessa on 4 jengiä, jotka kaikki voi vielä mennä vähintäänkin teoriassa kisoihin. Eli tässä ei ole niinku vielä mitään selvää tässä lohkossa. Eli hyvin jännä lopetus saadaan tähän H-lohkoon. Ja hypätään sitten katsoa hieman historian havinaa. Elikkäs aiempia kohtaamisia Suomella ja Slovenialla on 3 kappaletta. Suomi on voittanut 2 kertaa, Slovenia ei ole voittanut kertaakaan Suomea ja tasuriin on päädytty 1 kerran. Ja edellinen kohtaaminenhan oli nyt tämän vuoden kesäkuussa EM-karsintaottelussa, joka pelattiin tuolla Olympiastadionilla ja tuloshan oli se 2-0 Suomen hyväksi. Ja mennään sitten seuraavaksi katsomaan hieman, että missä tämä ottelu pelataan ja millaisissa olosuhteissa. Elikkä ottelun näyttämönähän toimii Stojice Stadium Ljubljanassa, Slovenian pääkaupungissa. Stadionin kapasiteetti on 16 038, eli about puolet pienempi kuin Helsingin Olympiastadion, eli huomattavasti kompaktimpi stadikka kyseessä. Jos ymmärsin oikein, niin sinne matsiin odotetaan täyttä tupaa, ja mun mielestä mikä niin kuin ehdottomasti huikeinta tässä asiassa, niin suomalaisia 1000 kappaletta. Kelatkaa siis 1000 vierasmatsissa. Ei olla toki missään maailman toisella puolella, mutta kuitenkin siis 1000 suomalaiskannattajaa siis Sloveniassa. Mun mielestä aivan mieletön ja jättimäinen tuplapeukku sinne kaikille, jotka on paikan päällä lähtenyt kannustaa huuhkajia. Tämän asian siis kysäsin tuolta SMJK:n suunnalta ja sieltä tuli, että noin 900 lippua oli siis tämä kiintiö Suomelle ja kaikki ilmeisesti meni. Ja sitten siellä on 3-numeroinen määrä kannattajia sitten vielä, jotka aikoo ostaa paikan päältä lipun. Eli saattaa olla jopa yli 1000 ihmistäkin, eli toi 1000 on nyt tommonen niin kuin noin suurin piirtein, mutta ainakin sen verran siellä pitäisi olla suomalaisia, mikä on aivan helkkari huikea juttu. Mutta mennään eteenpäin. Stadikalla on siis luonnon nurmi, ja itse asiassa tästä nurmesta tuli mieleen, että näin tuossa artikkelin, missä sanottiin, että huuhkajat ei ollut saanut siis koko kentällä harjoitella, vaan tavallaan justiin niin kuin suurin piirtein tuohon rankkualueen rajalle, niin siihen asti oli tyyliin vedetty viiva. Sen niin kuin rankkualueen sisäpuolella ei saanut treenata, vaan sen tavallaan tuossa niin kentän keskialueella oikeastaan. Et siellä oli vissiin vähän huonossa kunnossa varsinkin toi 5. alueen nurtsi. Eli saa nähdä, missä kunnossa toi sametti tuolla sitten matsin aikana. Toivotaan, että siitä nyt ainakaan mitään ongelmia huuhkajille koituisi. Sää sitten niin hyvinkin lämmin vielä, eli 19 astetta plussaa, puoli pilvistä, 3 metriä sekunnissa, eli oikeinkin hyvissä olosuhteissa pääsevät pelaamaan ottelun. No sitten hieman näitä kokoonpanoja, nimettyjä joukkueita, eli Suomen nimetty joukkue on Sinisalo Radetski Keto,
Sitten puolustajia Uronen, Jensen, Hoskonen, Tomas, Tenho, Ivanov, Väisänen, Alho, Soiri, Pallas, Ollila ja Peltola. Keskikenttä ja hyökkäys sitten Taylor, Kamara, Schüller, Mäenpää, Lingman, Kairinen, Pukki, Pohjanpalo, Chelman, Håkan sekä Fors. No joo, sitten Huuhkajien poissaolot, eli tässä nyt niin kuin merkittävimmät, mitä löytyy, eli Robin Lood edelleen poissa, Jesse Joronen myöskin sivussa, ja sitten niin kuin ehkä merkittävin poissaolo Huuhkajien kannalta, niin Oliver Antman on nyt sivussa näistä maaotteluista. Sitten myös Ilmari Niskanen ja Kevin Kouassivi Benissan niin on poissa näistä maaotteluista. Slovenian nimetty joukkue näyttää seuraavanlaiselta. Eli veskarit on Oblak, Belec ja Vidovsek. Sitten puolustajia siellä on Stojanovic, Bijol, Balkovec, Blazic, Karničnik, Brekalo, Janča, Drkusic. Ja sitten keskikentällä Kurtic, Verbic, Lovric, Gnezda Cherin, Gorenc Stankovic, Mlakar ja Elsnik. Ja hyökkäjiä sitten nimettynä Sporar, Česko, Zahovic, Selar ja Vipotnik. Poissaoloja sitten Slovenialla, niin tämä oli vähän haastava löytää. Tosiaan Slovenian palloliiton sivua en ainakaan hoksannut, että mistä mä olisin saanut sen niin kuin englanniksi, niin joutui sitten vähän Google Translatea käyttämään. Eli tämä on nyt vähän, voi olla, että tässä on jotain virheitä, mutta suurin piirtein pitäisi olla oikein. Eli poissaoloja on Matevč, Vidovček, sitten Miha Čajić oli ilmeisesti, en muista, olikohan johonkin magneettikuviin menosta tai jotakin tällaista, eli ilmeisesti jotain on rikki jossakin. Sitten David Brekalo, ja sitten tässä nämä kaksi kysymysmerkkiä, eli Andrac Sporar ja Vanja Drkusic, niin nämä oli vähän semmoisia epävarmoja, eli on nimettynä joukkueeseen, mutta molemmilla on käsittääkseni ollut jotain pientä vaivaa. En ole ihan varma, että minkä kanssa, mutta Transfermarketin kauttakin löysin, että jotakin injuria on ollut siellä, mutta siinä ei sitten spesifimmin muistaakseni lukenut, että mitä vammaa siellä on taustalla. Mutta nämä kaksi, ja sanoisin, että Sporar on ehkä niin kuin merkittävin, että on yksi Slovenian maajoukkueen kokeneimpia sällejä, ja maalejakin on mättänyt jonkun verran, eli tämä on ehkä niin kuin merkittävin poissaolo, mikäli hän ei pelaa sitten tänään. No sitten avauskokoonpano veikkaukset. Tämä oli nyt taas vähän haastava, että millä formaatiolla lähdetään, mutta mä ehkä uskoisin, että Rive lähtee kuitenkin puolustuksen kautta, koska tämä on todella tärkeä matsi, ja me ei haluta samanlaista tilannetta kuin 2020 karsinoissa silloin Bosniaa vastaan, kun otettiin niin kuin ihan täysillä turpaan sitten vieraskentällä. Eli nyt ei ole ollut mun mielestä niin paljon ristiin pelaamista tässä lohkossa, jolloin tätä matsia ei vaan ole varaa niin kuin hävitä ainakaan. Mielellään pitäisi voittaa. Eli maalissa Radetski, se on ihan selkeä. Sitten puolustuslinja, topparit Jensen, Ivanov, Hoskonen ja sitten laidoilla olisi Alho ja Uronen. Keskikentällä sitten veikkaisin, että Schüller ja Kamara on aika varmoja, mutta sitten toi on vähän auki tuo yksi tossa, että nyt laitoin Taylorin siihen, koska ajattelin, että Taylor saattaisi tuoda, koska nyt kun Antman on poissa, niin Taylor on kuitenkin semmoinen pelaaja, joka pystyy ja uskaltaa, on pelannut hyvin tuolla Jenkeissä, niin varmasti itseluottamus on kohdillaan, niin pystyisi luomaan sitten vähän semmoista haastoa tuolla laidalla, että saataisiin tavallaan hyökkäyssuuntaankin myös sitten, kun Schüller ja Kamara on kuitenkin enemmän sitten pelin rauhoittajia, semmoisia rappaajia siinä keskikentällä. Niin
mun mielestä niin olisi hyvä saada siihen joku, joka pystyy myös sitten luomaan niitä tilanteita ja haastaa siellä laidalla. Kärjessä sitten Pohjanpalo ja Pukki. Siinä on sitten Väisänen, joka on tehnyt nyt paluun maajoukkueeseen taas loukkaantumisen jälkeen. Ja sitten Ollila esimerkiksi olisi vaihtoehtona siihen puolustuslinjaan. Sitten keskikentälle Kairinen, Lingman. Varmastikin Kairinen tulee jossain kohtaa. Saattaa olla jopa avauksessa, mutta riippuu nyt vähän mitä Rive hakee sitten tuohon keskikentälle. Ja hyökkäykseen sitten Håkans Kjellman vaihtoehtoja. No, sitten Slovenian avauskokoonpano. Slovenialla on mun mielestä aika pitkälti semmoinen rutiininomainen avauskokoonpano ollut, ja 4-4-2 nimeen ovat vannoneet hyvin vahvasti, että ainakin mitä kattelin live-tuloksien kautta, niin aika lailla puhtaasti ovat 4-4-2 pelanneet. Ja maalissa varmastikin Oblak, puolustuslinja sitten topparina Blasic ja Bijol, ja sitten siellä olisi laidoilla Jancha ja Karničnik. Keskikentällä sitten Stojanovic, Gnezda, Cherin, Elsnik ja Mlakar. Ja kärjessä sitten Vipotnik sekä Česko. Puolustukseen sitten penkiltä löytyisi esimerkiksi Balkovec. Keskikentällä sitten taas Lovric ja Verbic. Ja hyökkäykseen sitten Zahovic tai Selar muun muassa. Sitten hieman näitä tärppejä ja hieman tämmöisiä pointteja tähän matsiin, niin Suomi varmaan, tää voi olla aika tasainen peli pallonhallinnan suhteen, toki, ja varmasti hyvin varovainen, varsinkin alkuun. Mutta kyllä mä näkisin, että vastahyökkäykset on Suomen ase, että kuitenkin Teemu Pukin nämä niin kun läpijuoksut, jos niitä saadaan, ne on aseita. Nyt toki meiltä puuttuu Oliver Antman, eli semmosia oikein kunnon pikakiitureita laidalta ei suoranaisesti löydy, joka pystyisi niin kuin nopeasti lähteä iskemään sinne syvyyteen sitten pallon kanssa. Eli tässä on nyt kyllä sitten haasteita, että miten saadaan ne maalit ja hyökkäykset aikaan, kun meiltä puuttuu tärkeä hyökkäävä pelaaja kokoonpanosta. Mutta nimenomaan, niin kuin sanoin, niin puolustuksen kautta, eli tärkeintä on se, että tässä ei nyt hävitä tätä peliä. Tasapelikään tästä ei mikään katastrofi ole, että kuitenkin Slovenia kohtaa vielä Tanskan näissä karsinnoissa, niin se on hyvin todennäköistä, että Slovenia ei sieltä täyttä pistepottia ainakaan tule ottamaan. Kuitenkin taisi olla Tanskan kotipeli, jos sen väärin muista, niin en usko, että Tanska nyt välttämättä kotona kyllä Slovenialle häviäisi. Sitten niin kuin sanoin, aivan mahtavaa, 1000 huuhkajakannattajaa mukana ainakin, saattaa olla jopa 1200, 1100, eli riippuen sitten kuinka paljon tämmöisiä, jotka ei ole SMJK:n kautta tai tuon kiintiön kautta lippuja ostanut sitten, niin että on mennyt suoraan paikan päälle ja meinaa lippuluukulta ostaa sitten lipun, niin riippuu sitten näistä kavereista, että minkä verran niitä on, mutta ilmeisesti jos 3-numeroinen määrä on, niin kyllä siellä hyvin on huuhkajakannattajia paikalla. Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin kyllä tämä on vähän niin kuin pakkovoittotilanne, tai ainakin torjuntavoitto pitää ottaa, eli vähintään tasuri. Tappio ei oikein ole varaa ottaa. Et sitten tämä menee jo huuhkajien kannalta hyvin, hyvin vaikeaksi tämä karsinta, että sitten niin kuin tarvitaan apuja jo, ja sitten sekään ei, niin kuin, jos nyt hävitään tämä matsi, niin vaikka Slovenia onnistuisi kellistämään, tai Tanska onnistuisi kellistämään Slovenian sitten myöhemmin toiseksi viimeisellä kierroksella, niin siinäkin tilanteessa niin Suomi olisi pisteen Slovenian perässä, eli Slovenian pitäisi menettää pisteitä myös jollekin toiselle joukkueelle, jotta Suomi pystyisi nousemaan sitten vielä ohi, mikäli siis hävittäisi. Eli nyt niin kuin sanoin, niin tappio pitää välttää nyt mielellään, kiitos. No sitten Slovenian puolelta, niin materiaaliltaan, niin, ja jos katsotaan missä sarjoissa porukka pelaa, niin kyllähän Slovenia on niin kuin ennakkosuosikin asemassa tässä, mutta niin kuin kesäkuussa nähtiin, niin ei nämä ennakkosuosikin asetelmat mitään niin kuin pelaajamateriaalit ja missä seurasporukka pelaa, niin ei se nyt ole mikään niin kuin
itseisarvo, eli kyllä tässä niin kuin vasta kun 90 minuuttia on täynnä lisäaikoineen, niin sitten tiedetään, että kumpi on ollut tänään se parempi joukkue. Sitten täystupa Slovenialla, eli siellä on fanit paikalla, ja tämä on tärkeä matsi, slovenialaiset tietää sen myös, eli tässä pelataan isoista pisteistä lohkon kannalta. Slovenialla on toki pisteen etumatka huuhka, eli mikäli matsi päättyy tasan, niin Slovenialla on edelleen pieni yliote siinä sen pisteen turvin huuhkajin nähtynä, mutta se on kuitenkin aika ohut etumatka vielä. Taitavia yksilöitä sieltä löytyy, kuten esimerkiksi tuossa kuvassa näkyvä Česko, nuori hyökkääjä, tehnyt hyvin maaleja jo näissä ensimmäisissä maaotteluissaan, mitä on pelannut, niin kyllä taitavia pelaajia löytyy, mutta sitten pysyykö pää kylmänä slovenialaisilla, eli aika kylmää kyytiä huuhkajat mun mielestä antoi silloin kesäkuussa, että aika köysissä Slovenia oli siinä pelissä, mutta toki niin kuin Bosnia-pelikin silloin, niin tämä vieraspeli pitää sun huuhkajan pitää olla kyllä tarkkana, että ei ole varmasti Slovenia halua hävitä kotona oman yleisön edessä ja isoista pisteistä kun pelataan. No, meikäläisin tulosveikkaukset sitten, niin Slovenia-Suomi, pistin Suomelle 1-2 voiton, eli tulee varmasti olemaan tiukka peli. En usko, että mitään isomaalista matsia nähdään, koska molemmat varmasti varsinkin alkuun pelaa hyvin varovaisesti. Tanska sitten kaataa Kazakstanin. Uskoisin, että Tanska hoitaa kyllä kotona, vaikka vieraissa ottivatkin pataan 3-2 Kazakstanilta, mutta uskon, että Tanska kyllä klaaraa Kazakit kotonaan. Sitten vielä viimeinen matsi lohkossa, eli Pohjois-Irlanti San Marino, niin uskon, että Pirkut nappaa nyt sitten toisen täyden pistepottiinsa näissä karsinnoissa, eli ainut pistessä olisi, mitä Pohjois-Irlanti on saanut, niin vierasvoitto San Marinosta silloin ihan karsintojen alussa, niin uskon, että Pirkut ottaa nyt sitten lisää pisteitä San Marinon kustannuksella. Mutta hei, tämä ennakko on tässä näin. Mä kiitän oikein paljon katsomisesta. Pistäkää videolle peukkuu taas, jos tykkäsitte, ja laittakahan kanavakin tilauksessa, jos tykkäätte näitä mun ennakoita kattella. Mä koitan sitten tehdä videon taas omista ajatuksista. Tiedän, että Tanska-pelin osalta se jäi tekemättä. Se oli tarkoitus 2-3 päivää tehdä sen matsin jälkeen, mutta oli niin kiireinen silloin, että en kerta kaikkiaan se vaan jäi. Ja sitten oli mennyt niin monta päivää, niin mä ajattelin, että mitä mä nyt enää sitä rupean edes tekemään, että kaikki on jo unohtanut ton matsin. Että jatketaan sitten seuraavasta matsista, ja tässä se nyt on sitten seuraava ennakko. Mutta kiitos oikein paljon katsomisesta, ja muistakaa jakaa kavereille, ja tsemppii sinne matsiin kaikille, jotka on paikan päälle mennyt, ja myös sitten tietty kotisohville. Toivotaan, että huuhkajat hoitaa tämän homman, ja voitollahan tässä otettaisiin askel hyvin lähelle jo sitä kisapaikkaa. Ei vielä mitään varmaa tietenkään, matseja on jäljellä, mutta sanotaan, että se niin kuin suurin koettelemus ja haaste olisi niin kuin saada tästä 3 pinnaa. Ja jos siinä onnistutaan, niin kisapaikka on melkein voisi sanoa, että nurkan takana. Niin, ei siinä muuta kuin sitten nähdään seuraavan videon parissa sitten. Se on kiitos ja morjens.